Thank you.
Rangaistusajassa 22.42, voitto 3, pelaaja numero 3, kaksi on valkoinen 2 minuuttia, syy taputus.
12. Maalintekijä numero 11, Dani Seiman, ja syöttäjä numero 18, Jouni Virtanen, ja 20, Samuel Helenius. Thank you.
poikittainen maila. Thank you.
ajatko kaventaa yhteen kahteen ajassa 41-46. Maalintekijä numero 43, Oskari Utriainen, ja syöttäjä 44, Aatu Laakso ja 4, Leen Toivonen.
ajassa 48.06, Moria Kroppela ja numero 11, Kalle Ervanti, 2 minuuttia. Thank you.
36 ja 2 minuuttia kuuden pitämään. Ajassa 59 tasa, Jokerin viides maali, maalintekijä numero 26, Pertti Antunen, ja syöttäjä numero 10, Leo Lappala.